Sitä paljon puhuttua kokeilevaa ohjelmaa. Olisi nimittäin hauska nähdä, että mitenkä nämä tämmöiset tietokoneet sopii tänne maaseudulle. Että eipä sitten muuta kuin kokeilemaan. Tiedä häntä. Kiitos vaan laajasta vielä kerran, mutta näistä jollain, josta on kyllä helposti myöskin riesa. Nyt täytyy tietysti tähän hattuun ja näihin laseihin hammata näihin sopiva mopo. Sehän tietää jumalattomana uutta investointia, tämmönen hanki. Kuka on siellä? Primeri! Täältä sitä tullaan. Ah. No niin, isäntä. Nyt se rupes koittamahan uusi aika tähänkin kartanohonsa. No, siinäkö se nyt sitten on? Siinä. Siinä se on. Pannaahan pöyräälle. Varo! Siinä se on. Maailman 8. ihme. Tietokone. Oi herran pieksut, en paremmin sano. Ei ole ihme, etten aika vielä ohi. No ei se oo nuori isäntä turhaa kehunut. Kyllä on niin ihmeellinen vehje. No mitä se tietää se tommonen tietokone sitten? Kun se tietääpi kaiken. Jos sanotahan, että otetahan vaikka aluks tommonen 2. Joo. Ja sitten sen päälle otetaahan semmonen vaikka sanotahan 8. Mitä heti niin paljon? Että mitä? No että 8. Riittää sen nyt pikkusen pienempikin määrä. Ei sitten tämmösen köyhän kannata edes alkaa ajatella noin suuria lukuja. No, sanotahan sitten vaan, että otetaanhan semmonen 7 tuosta. No, mutta mitä ne on ne 7? Tämähän on nyt vaan enämpi semmonen niin kuin laskuesimerkki, että eihän sitä voi tietää, mitä ne 7 on. Ja mutta eikö se tuon pitäisi tietää? Eikö se ole just tietokone? No eihän se nyt semmoista tiedä. Tää tietää vaan, että montako niitä on, mutta eihän tää nyt tiedä, että mitä ne monta on. Jaa, siinä sitä ollaan. Ei sitä köyhän kannata edes ajatella tommoista konetta, kun ei tiedä, miten kalliisia ne 7 on. Niin, konkurssihan siinä tulee. Jos ei yhtään ole tietoa, minkä hintaisia ne 7 on? Se on vakavasti paikka. No tuotapas nyt, en tullut aatelleeksi. Taitaapi olla tässä koneessa vähän liian paljon niitä naapuloita näin pyöhenen taloon. No, otetaan sitten vaan, sanotaan tommonen 4. Ei, ja varmasti otetaan. Otetaan korkeintaan 1 ja 2. Niin tehdään, niin ei mene uhkapeliksi. Arvotetaanpas alusta. Otetaan sitten aluksi vaan niin kuin 1 ja sitten otetaan tommonen, ja huomatkaa tarkoin, otetaan tämä 2, niin nyt nähdään suorahan tietokoneesta, että 1 ja 2 on yhteensä 3. Herran pieksut, kyllä on taivaha ihme. Se kone tiesi, että se on 3. On se merkillinen teknillinen hökötys, on se. Kyllä siellä riittää pitkään vielä akkaväelle ihmettelemistä tässä. Kyllä. Ja sitten tähän on saatavana vielä semmonen kuin näyttöpääte. Mikä se semmonen näyttöpääte? No täällä tuvassa tiedetään heti, että montako litraa maitoa on lypsetty, kun toinen tietokone on navetassa. No mistäs me se tiedetään? No, navetassa olevan tietokoneen nappulahan sirotahan pitkä naru. Joo. Ja tämän pitkän narun toinen pää tähän nappulahan. Joo. Ja kun lypsäjä on lypsenyt litran maitoa, se tempasee nappulan tonne ja tää nappulahan tulee perässä, että paukahtaa. Ja tuvassa tiedetään, että 1 litra maitoa on taas tullut tähän maailmaan. Kyllä on taivaha ihme. Tuvassa tiedetään. Haluan vaan ounastellaan tuossa semmoista seikkaa, että olisikohan meidän sukupolvi jo liian kypsä omaksumaan tuommoista tietokonetta. Se on voinut aika ajaa meidän ohitte jo tietokoneen, koska tuonne vaikea omaksua tuommoinen.